Eli aika paljon on mennyt niin kuin Ville tuossa totesi. Eli samat jutut täällä taustalla pyörii. Tämä oli meidän yksi Green Office-ohjelman aktiviteetti. Selvittää meidän ihmisten kulkeminen töihin ja muuten. Me ei tiedetty sitä. Jos me haluttaisiin vaikuttaa esimerkiksi johonkin kaupungin joukkoliikenneyhteyksiin tai muihin, niin jos me mennään sanomaan, että meistä tuntuu siltä, että tänne tulisi paljon enemmän porukkaa, jos olisi parempi linja tuolta ja tuolta. Mutta jos me voidaan osoittaa, että meidän ihmiset on vastannut, että näin paljon käyttäisi ehkä joukkoliikennettä enemmän, jos olisi mahdollista. Tuosta mä tykkään tuosta viisaat valinnat polukasta, mitä myöskin Ville äsken tuossa selitti, että ei ole sidottu joka päivä tulemaan samalla tavalla, vaan tilanteen mukaan, mutta fiksusti ja näitä ympäristöjutut huomioon ottaa. Meille tehtiin työmatkakysely, johon vastasi yli 70% henkilöstöstä, että se kyllä kiinnosti. Ei mä tiedä mitään muuta kyselyä, mihin olisi saatu noin hyvä vastausprosentti. Se oli aika pitkä ja se oli aika raskas siinä mielessä kysely, että se oli aika perusteellinen. Mutta saatiin siitä sitten kyllä paljon niin kuin pureskeltavaa myöskin. Sen jälkeen perustettiin näitä työpajat ja näissä työpajoina toimi nyt sitten just tämä taloraati. Sattumalta se taloraati on melkein sama kuin Green Office Team myöskin. Eli nämä molemmat näkökulmat siellä sitten oli taloraati. Ehkä jos se ero tästä ympäristöjutusta, niin oli se, että kyllähän meillekin parkkipaikka on ongelma. Meillä on parkkipaikka ehkä ongelma sen takia, että varsinkin Turussa meillä on niin paljon parkkipaikkoja, että ihmiset tulee omalla autolla. Että jos me haluttaisiin sitä vähentää, niin se on vaikeaa ja sitten kuitenkin niistä on riita. Että semmoinen hankalampi juttu, mutta tästä saatiin paljon tietoa. Tehtiin toimenpideohjelma, yritettiin katsoa, että mitkä tässä olisi semmoista niin sanotusti kärkihankkeita. Ja sitten, että mitä voitaisiin ehkä tehdä vaikka nopeastikin. Siitä tutkimuksesta ilmeni, että aika moni oli sitä mieltä, että voisin kyllä ehkä tullakin vaikka pyörällä tai kävellä, jos olisi vähän paremmat fasiliteetit. Siis paremmat suihkutilat, paremmat mihin jättää vaatteet ja noin muut. Joukkoliikenteen käyttö, siihen voi kannustaa esimerkiksi sillä, että kertoo ihmisille, miten ne voi mistäkin päin tulla. Tutkimukseen aika paljon niin kuin sisältyy myös se, että missä päin meidän ihmiset asuu, meidän työntekijät. Miten sieltä voi tulla joukkoliikenteellä. Pysäköintipolitiikka on se, mikä sieltä tuli esiin. Ja myöskin nämä työkäytännöt, mikä on käytännössä etätyö. Onko se hyvin niin kuin määritelty joka paikassa. Täältä päästiin sitten tämmöisiin käytännön juttuihin. Tämä pyöräparkki, no helppo juttu, parantaa niitä tiloja. Tuossa on vähän tommosia vanhoja päivämääriä, mutta osa näistä on tehty. Osa varmaan vieläkin kaipaa parannusta. Silloin kun koko rakennusta esimerkiksi meillä tehdään tämmöistä hyvin samantapaista monitilatoimistoa tällä hetkellä, johon liittyy myöskin isoja uudistuksia siellä sisällä, niin ehkä meidän ei sitä vanhaa, meillä on kunnostettu tämmöinen esimerkiksi vanha pukeutumis- ja peseytymistila, mutta ei sieltä ole vielä tehty ihan viimeisen päälle, koska nyt tässä isossa rempassa me saadaan siitä vielä paljon paremmin. Se, että näitä etätyökäytäntöjä yhdistettiin, että siellä oli organisaatioissa vähän niin kuin epävarmuutta, että voiko tehdä etätyötä vai eikö voi tehdä ja miksi ei voi. Joskus aikanaan on päätetty, että ei voi, mutta kaikki nämä välineet on niin paljon kehittynyt ja muut, että asioita harkittiin uudestaan. Työsuhdematkalippua selvitetään, HR selvittää edelleen. Ja sitten tehtiin muutoksia tässä pysäköintipolitiikassa, saatiin siitä joustavampi. Erilaisia kampanjoita, liikennejärjestelyjä parannettiin. Muuta ei näitä ei ole niin kuin mitään korkeata matematiikkaa välttämättä, mutta kun ne vaan tulee tehtyä, niin niillä pystyy vaikuttamaan. Pyöräilyjuttu, tämä on aika suosittu, varmaan kaikki tekee tämän nykyään. On firmoja, jotka jopa tarjoaa tätä palvelua, että voidaanko ne tulla teille tekemään tämmöinen ensimmäiseksi. Kyllä järjestettiin itse ja näitä oli aika suosittuja juttuja.
Kyllä, ja se on jatkunut siitä lähtien, että juuri tänään meillä esimerkiksi on Espoossa tämmöinen pyörähuoltokampanja parin päivän. Näitä voi käyttää hyväksi, näitä tämmöisiä kampanjoita, jotka on niin kuin, saa huomioon muuten. Tämä Euroopan liikkujaviikko, missä me oltiin, niin kuin sille viikolle järjestettiin kampanja. Tähän on enemmän niin kuin julkisen liikenteen ja muuta ei ole yritykselle sillä tavalla tarkoitettu. Mutta kun semmoinen oli, niin silloin oli kyllä aika paljon uutisia liikkumisesta ja muuta. Ja silloin järjestettiin joka päivälle eri teemalla jonkinnäköistä aktiviteettia. En usko, että sillä ainakaan negatiivisesti siihen vaikutti. Meillä ei sitä seurantatutkimusta ole vielä samalla tavalla tehty. Tiedän. Niin tiedän. Mutta tässä nopeasti tämmöisiä ihan käytäntöjuttuja, että jutellaan siitä lisää sitten aurinesityksen jälkeen, niin pysytään aikataulussa. Joo, kiitoksia. Mulla ei ole nyt mikkiä, mutta ehkä se menee...